Vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, vittu mä levitän mun pakaroita teille, pakaroita teille, pakaroita teille.